Hyvät ystävät, minä jonkun sanan haluan tässä sanoa ja toivon, että kerkeä sanoa se ennen kuin Yllikki ja mikä se oli? Risto niin lähtee pois. Mutta minä muistelen Haikea sekä Omenapuukylää että Muurpakkaa, joiden elämässä minä olin mukana tiiviisti Sinapinsiemenen hallituksessa ja varsinkin puheenjohtajana ollessani. Ja muistelen Haikenne sitä innostusta, joka oli meillä silloin, että lähdetään etsimään jotakin uutta ja semmoista yhteisöllistä elämäntapaa. Ja Omenapuukylässä oli se alku ja siihen liittyy paljon muistia mulla, mutta en niihin mene sen enempää. Sitten kun sitä Omenapuukylän tai sitä Vartsalan saha-alueesta jouduttiin luopumaan, niin ruvettiin etsimään uutta paikkaa ja minä olin Anna-Maijan ja Taiston kanssa etsimässä ja muistan yhdenkin paikan, missä me käytiin katsomassa, en yhtään enää pysty sijoittamaan, missä se oli. Suomessa? Suomessa kuitenkin. Ja se oli tämmöinen helluntalaisten paikka me pantiin siellä semmoiseen rukouskokoukseen niiden ihmisten kanssa, jossa ne alkoi puhua kielillä ja me oltiin aivan äimistyneitä Anna-Maija ja Taiston kanssa siinä tilanteessa mutta se tuntui niin jotenkin ei oikeastaan innostanut meitä sinne hakeutua. Mutta nehän nyt tietysti olisi siitä ollut pois lähtemässä, mun paikka oli vaan siinä. Mutta sitten saatiin tämä Muurpakka ja minä koen sen jatkuvasti sellaisena merkillisenä johdatuksena, että me päädyttiin sinne Muurpakkaan ja minusta se tarina siitä, miten se tapahtui, niin se pitäisi kyllä, Anna-Maijahan on sen kyllä sinne, ja onneksi Anna-Maija on kirjoittanut ja julkaissut ne päiväkirjat. Mä just ajattelin, että pitäisi lukea nyt jo uudestaan, on jo unohtanut niin paljon, mitä se Anna-Maija siellä kertoi, mutta jos johonkin ei ole niitä Anna-Maija, mikä päiväkirja, miten se oli? Vehnänjyvän. Mitä? Vehnänjyvän. Vehnänjyvän päiväkirja. Joo. Sitten kotipiha kulkee mukana, oli yksi, joka kertoo vielä. Niin se on se Anna-Maijan niin oma elämä enemmän kuvaava, mutta sitten tästä Vehnänjyvän päiväkirjat, ne kaksi, toinen paksu ja toinen vähän ohuempi, niin niissähän on kirjattu kyllä sitten aika paljon tätä ja onneksi niin, mutta kyllä mä oon ajatellut, että olisi se hyvä, että saataisiin, ja varsinkin kun täällä on näkyvillä niin paljon kuvia, niin saataisiin oikein kuvateos siitä aikaisesta. Yksi kuvateos on olemassa
Mulpakasta. No joo, sitten siellä on semmosia, niin kuin muisti aina tekee, että on semmosia spotteja joihinkin kohtiin kohdistuu niitä, niin yksi on semmoinen, missä me Kyllikin kanssa tapiseerataan Mulpakan päärakennuksen yläkerran huoneita taikka hiotaan niitä seiniä siellä ja jotenkin se on jäänyt semmoisena iloisena yhteistyön rupeamana mieleen mulla. Mutta sitten toinen on kyllä hyvin synkkä ja surullinen kuva ja ajattelin, että mä koskaan enää pystyn Mulpakkaa ajattelematta sitä, että Taisto makaa siellä rannalla, kun hänet on sieltä merestä ongittu, naarattu. Ja muistan Pirjon elävästi sen tilanteen, kun Anna-Maija palasi sitten reissultansa ja Pirjo riensi hänelle heti kertomaan, mitä täällä on tapahtunut. Ja me oltiin kaikki tietysti aivan hirveän järkyttyneitä siitä. Tämän tyyppisiä muistia niitä olisi vaikka kuinka paljon. Mutta sitten mä ajattelin, että mikä siinä, siis kyllä mulle se Ookan kappeli ja siellä vietetyt rukoushetket, niin ne on minulla jatkuvasti semmoisia niin kuin aidon rukoushetken mielikuvia, että sellaista Jumalan palvelusta minä kaipaisin tässä kirkossa enemmän mitä siellä sai kokea. Mutta niin, tärkeintä minulle siinä oli se yhteisöllinen elämä. Ja musta tuntuu, että kun mä olen ollut sitten jälkeenpäin tällaisissa rukoushetkissä, TC-rukoushetkissä, niin mä en koe sitä samaa tunnetta kuin siellä Mulpakassa, koska siitä puuttuu se yhteisöllisyyden, se yhteinen elämä, jonka keskeltä se tavallaan nousi koko ajan. Ja siinä se, että kohdattiin toinen toisemme ja yhdessä tehtiin siellä milloin mitäkin talkootöitä ja niin poispäin. Se oli niinku se. Ja minusta ydin siinä on, että tämä rukous ja se yhteisöllinen elämä ja työ, ne kytkeytyvät yhteen. No sitten siinä oli tietysti omat vaikeutensa siinä yhteisöllisessä elämässä ja niin kuin me tiedämme, se ei ole helppoa. Mä olen jatkuvasti kokenut jonkinlaista syyllisyyttä siitä, että paninko minä Sinapinsiemenen hallituksen puheenjohtajana niin kun ihmisiä liian tiukkiin paikkoihin, innostin heitä semmoiseen, joka oli ehkä vaikeatakin. Enkä itse ollut siinä mukana muuta kuin silloin tällöin käymässä siellä. Kyllä siinä
paljon joutuivat antamaan ne, jotka siellä asuivat, niin siihen oma panostaan. Minä haluaisin vielä yhden asian sanoa ennen kuin Karna, mitä sä? No mä sanon, että no, mulla jäi mieleen semmoinen, että tein Juhanin kanssa monta hyvää, mutta yksi erityinen, kun me oltiin taistoon istuttanut puita sinne rantaan, isoja haupuita. Ja ne piti sitten loppukesästä niin käydä katsomassa niitä taidekouluja. Me oltiin unohtanut katsoa ne. Juhanin kanssa kontaktiin niillä siellä nuorikossa, yritettiin löytää ne laitteet sinne. Ja löydettiin, no niin. Eikö ne kasvu sieltä? Kasvu, joo. Minä olin kyllä aivan unohtunut. Mä muistan sen. Tällaista konttausta Joudumme siellä lyhyesti oltaan. konttaamaan siellä. Joo. Minä tuossa tullessa luin, ehkä se on jo 3. kertaa luen tätä kirjaa, Jaakko Jaatisen kirjaa Riisuttu. Tämä Jaakko Jaatinen on mun koulukaverini, opiskelukaverini ja jatkuvasti pidämme yhteyttä vielä yli 85-vuotiaina toisiimme. Käymme teologista keskustelua ja hän on kirjoittanut tässä oman elämänsä murroksesta ja löydöistä. Ne on aika radikaaleja loppujen lopuksi, mutta ne on hyvin samansuuntaisia, vaikka ne ei koskaan ollut sinapin siemenessä eikä murrossa mukana. Mutta ne on hyvin samansuuntaisia. Mä haluaisin tästä yhden pienen katkelman tähän lukea. Ihmisen mahdollisuus, ja tämän otsikko on ihmiskunnan lopun ajallinen ruokapöytä. Juhlapöytä, anteeksi. Ihmisen mahdollisuus jakaa elämänsä toisten kanssa on varsin vähäistä. Hänen joutuessaan yksin varmistamaan toimeentulonsa ja vieläpä taistelemaan suhteellisesta elintasosta. Kultillinen yhteentuleminen ei riitä yhteydeksi ruokakuntien välillä, vaan yhteyden on realisoiduttava aineellisena. Kultillinen pelastuskokemus voi olla todellista vain, jos siihen osallistutaan profaanissa maailmassa rakennetun lopun ajallisen yhteyden iloista ja suruista käsin. Kultin on määrä realisoitua jokapäiväisissä käytännöissä. Jos elämme arkisen elämämme toisista eristyneinä, hyvän tekeväisyydenkin ongelmaksi osoittautuu sen satunnaisuus. Tällainen hyvän tekeminen ei yhdistä antajaa ja saajaa verkoston solmukohtina, eikä siten turvaa antajalleen, eikä vastaanottajalle pysyvää perustoimeentuloa. Perhekuntien toisistaan eristynyt elämäntapa heijastuu myös kultilliseen kokoontumiseen. Kukin hakee sieltäkin vain omaa pelastustaan pahasta maailmasta. Kultillisen yhteisöllisyyden elämyksessä palataan toisistaan eristyneiden ihmisten arkeen. Yhteys jää sanojen ja hetkellisten tunteiden tasolle tavoittamatta sydämiä, sillä sydän kuuluu arkiseen profaaniin maailmaan. Tässä on ihan ajattelin, että tämä sopii tähän tilanteeseen hyvinkin tämä vaikka tämä on aivan toisesta lähtökohdista kirjoitettu, että minä vieläkin elätän sitä unelmaa, että se arkinen ja pyhä voisivat niin kuin kohdata ja olla vuorovaikutuksessa meidän elämässämme ja luoda yhteisöllisyyttä, joka huipentuu sitten tähän lopun ajalliseen juhlapöytään.